mitähän kaikkea tarvitsemme, kun haluamme leipoa sämpylöitä? Mjöl. Kanselite smör. Olite smör. Vatten. Vatten. Eller mjölk. Det går säkert med båda. Tänään käytämme taikinassa myös hiivaa. Yes. Sluta. Om du vill får du lite röra. Onko kaikilla puhtaat kädet? Toiseen kulhoon lisäämme hiivaa, mutta toiseen kulhoon ei laiteta yhtään hiivaa. Mitä kaikkea taikinassa nyt olikaan? Salt. Och sen det där jästen. Miltä taikinat nyt näyttävät? Huomaatko niissä mitään eroja? Och den har en stig upp. Den har en stig upp. När man inte lägger det jäst i den. Nej. Missä sämpylöissä nyt olikaan sitä hiivaa? Miltä sämpylät nyt näyttävät? Katsko sen tänään lannikaitsevuudella. Ja miltä ne maistuvat? Jos mä kaan ehdoa miesten.